Moikkelis moi vaan! Me tehdään tänään Don't Loud Challenge, ei älä naura haaste. Mut me äsken yritettiin kuvata sitä, että ei saa, siis pitäisi itkeä ja siksi meillä on nämä viivat. Mutta kun meistä kumpikaan ei itkenyt, niin se vähän epäonnistui. Me päätettiin sitten kuvata tää, että... Mikä se oli? Naurahasta. Niin, Älä naura. että ei pitäisi nauraa. Ehkä ihan... Pitää sitten oikeesti yrittää. Hymähyksiä ei vastata. Okay. Ota. Kato uudestaan sua. Ei samaa. Sattuis. Miksi on niin kovalla? Wow. Toi kaatuu. No niin, arvasin. Mikä tää pelin tilanne on? Kuka? Mikä tän pelin tilanne? En mä oo sitä. Onko? Onko tässä rangaista? Tuohon muuten kuolee. Jos se ei äkkiä poistu sieltä, kun se ei saa henkeä. Mä en nähnyt tuon. Sama. Hyi että! Itkeekö toi vai nauraaks toi?